Kymppi mun mielestäni, että mä oon nähnyt aika monta produktiota tällä lavalla ja siis tässä oli puitteet oli todella hienot. Kyllä nyt oli satsattu kaikkeen, siis casting oli mieletön, lapset oli ihan upeita. Luonnollisestikin mikään show ei ole huono, jos siellä on koira ja lapsia lavalla, että, mutta tässä se vielä niin kuin se ei ollut se juttu, että se oli vaan plussaa. Roniahan luonnollisestikin oli ihan mieletön, että siellä on valtavat äänivarat ollakseen kuitenkin aika nuori likka vielä, niin se oli hieno. Kaikki laulo hienosti ja totta kai nämä pääosan esittäjät oli kaikki niin kuin paikallansa. No, tämä oli varsin miellyttävä ensi ilta kaiken kaikkiaan ja lapset oli aivan ihastuttavia, että täytyy nostaa kyllä hattua niille kaikille pikkupiipertäjille, jotka oli niin luonnikkaita ja osasivat hyvin laulaa, tanssia, näytellä ja itse asiassa eivät he näytelleet, vaan he olivat luonnollisia siinä. Yllättävin kohta, joka jäi mieleen, oli tämä radiolähetys. Se oli, voisiko sanoa, että oikein tyypillistä amerikkalaista radiolähetystä. Varmaan siltä ajalta ja samanlaista taitaa olla tälläkin hetkellä. Tässä viimeisiä liikutuksen kyyneleitä pyyhitään poskilta oli aivan ihana. Siis kerta kaikkiaan todella lämmin tunnelma jäi ja välittyi semmoinen olo, että siellä lavalla todella nautittiin siitä tekemisestä ja se sydämellisyys kyllä välittyi sinne katsomaan asti. Mä liikutun uudestaan. Oli tosi ihana. Saarelainenkin oli ihan kuin Roosevelt itse, kun pönötti siellä tuolissaan. Että oikein onnistuneet niin kuin roolivalinnat myös. Suuri näyttämö, suuri katsomo ja hirveän hienosti toimii. Lavastukset, musiikki. Ja mä oon ihan innoissani, että täällä näinkin suuressa tilassa, jossa on valtava katsomo, voidaan tehdä teatteria. Ja tietysti noi lapset, jotka oli aivan fantastisen hyviä, toi lapsiryhmä, hyvin harjoitettuja. Musiikki toimii loistavasti, orkesteri toimii loistavasti. Ei muuta kuin, että mä oon ihan innoissani. Ja tää käy suoraan sydämeen, tää koko kappale. No tällä tietysti tekijäryhmässä on kauhean ylpeä. Ja kauhean aika haikeakin, vaikka mä en ihan hirveästi tässä loppumetreillä ehtinyt harjoituksessa olemaan. Että mä yhdyin jo viime viikon lopulla vähän jättämään jäähyväisiä, mutta mun mielestä esityksestä tuli juuri sellainen, millaisen käsityksen mä sain noin 1,5 vuotta sitten, kun mä eka kertaa istuin pöydän ääressä tämän tiimoilta. Tarina tuli hienosti esiin ja me saatiin älyttömän hienot lapset ja meidän Ronja on tietysti ihan siis star to be, joka... Muutenkin mä oon oikein tyytyväinen, mä oon oikein helpottunut ja hirveän ylpeä. Tää tuntuu hyvältä. Mä sanoin tossa jollekin, että kun täällä talossa näkee vuositasolla kymmeniä konsertteja, niin niihin konsertteihin tulee vähän semmonen niinku... Ei enää ymmärrä ihmettä, ei ymmärrä tajuta ihmettä. Ja nämä teatterihommat on meillä kuitenkin Tampere-talossa sen verran harvinaisempia, että näihin vielä jotenkin syttyy sillain, niin kun näkee ehkä enemmän niin kuin tavallinen katsoja. Mä olin ihan kyyneleet silmissä ja sydän pampatti tuolla. Tää oli hieno, tosi hieno.